Yle Uutiset, hyvää iltaa. Kansa on äänestänyt ja eduskuntavaalien tulosta on nyt sulateltu vajaa vuorokausi. Hallitustunnustelut alkavat saman tien. Keskustan puheenjohtaja Juha Sipilä haluaa koota uuden hallituksen kuukauden kuluessa. Keskusta palasi politiikan eturiviin, perussuomalaiset kiri toiseksi ja toisti viime kertaisen menestyksensä. Käsittelemme lähetyksessä myös vaalien voittajat ja häviäjät. EU-maiden johtajat tapaavat jo tällä viikolla ylimääräisessä huippukokouksessa Välimeren siirtolaiskriisin takia. Kreikassa oikeudenkäynti kultainen aamunkoittopuoluetta vastaan alkoi ja keskeytyi saman tien. Vaalivoittaja keskustan puheenjohtajan Juha Sipilän tavoitteena on saada Suomeen uusi hallitus kuukauden kuluessa. Sipilä sanoo, että kaikilla puolueilla on yhä mahdollisuudet päästä hallitukseen. No niin, mä leikkaan itse. Mä osaan itse. Mä söin jo nimittäin, mä en jaksa. Keskustan puoluetoimistossa oltiin iltapäivällä kakkukahvien kimpussa, mutta pian koittaa arki myös vaalien voittajalle. Sipilä oli jo tänään lupauksensa mukaisesti kysellyt alustavasti puoluejohtajien kiinnostusta osallistua keskusteluihin hallituspohjasta. Kaikki ovat lähteneet avoimin mielin. Kukaan ei ole sanonut, että nämä keskustelut ei kiinnosta. Sipilän mukaan vaalitulos jättää kaikki vaihtoehdot auki, mitä hallituspohjaan tulee. Sipilä aikoo vielä tämän viikon aikana tavata puoluejohtajat kahden kesken. Hänen mukaansa kaikkein tärkein asia hallitukseen lähtevien puolueiden välillä on keskinäinen luottamus. Sitten jokainen puolue varmaan nyt tänään ja lähipäivinä miettii itse, että mikä viesti äänestäjiltä on tullut. Että en lähde sitä arvioimaan, mutta hallituksen muodostamisen näkökulmasta niin tässä on nyt useampiakin vaihtoehtoja. Näen tilanteen aavistuksen verran helpompana kuin edellisen vaalin jälkeen. Perussuomalaisten Timo Soini ei ollut tänään halukas arvioimaan puolueensa hinkua hallitukseen. Selvästä vaalitappiosta huolimatta nykyisillä päähallituspuolueilla, kokoomuksella ja SDP:llä tuntui vielä olevan hallitushaluja jäljellä. Jos me voidaan saavuttaa ohjelmallisesti sellaisia tavoitteita, mitkä SDP:llä on tärkeitä, niin sitten se saattaa olla mahdollista olla hallituksessa, mutta se jää nähtäväksi. Kyllä loppupelissä kuitenkin se sisältö ja ohjelma ratkaisee, mutta jos lähtee tässä vaiheessa paaluttamaan kynnyskysymyksiä, niin silloin se vaikeuttaa neuvotteluja. Antti Rinne on näin julkisesti sanonut, että he eivät mahdu kokoomuksen kanssa samaan hallitukseen. Katsotaan nyt, kun käydään kahdenkeskiset keskustelut, että pitääkö tämä edelleen paikkansa. Sipilän tavoitteena on, että hallituspohja olisi selvillä vapun tietämillä, eli jo ensi viikon lopulla. Tiiviit hallitusneuvottelut Sipilä aikoo tämän jälkeen vetää nopealla aikataululla päätökseen niin, että maassa olisi uusi hallitus kuukauden kuluttua. Keskusta teki eduskuntavaaleissa näyttävän paluun suurimmaksi puolueeksi. Perussuomalaiset nousi paikkamäärässä niukasti kokoomuksen ohi toiseksi. Vaalien isoin häviäjä on vasemmisto. Valta on Suomessa vaihtunut. Vaalien voittaja keskustan puheenjohtaja Juha Sipilä tuuletti sunnuntaina toden teolla vasta päästyään omiensa pariin. No niin, me taidettiin voittaa vaalit. Vaalien kakkonen perussuomalaiset uusi 4 vuoden takaisen menestyksensä jytkyn. Tömähti uusi jytky. Keskusta sai vaaleissa 49 paikkaa, eli 14 lisäpaikkaa. Kakkospaikan otti kovalla loppukirillä toinen oppositiopuolue, perussuomalaiset. Puolue menetti 1 kansanedustajapaikan. Päähallituspuolueet kokoomus ja SDP menettivät molemmat paikkoja. No kyllä tässä kaikkien täytyy nyt peilin katsoa. Myös erityisesti mun pitää katsoa peiliä, että tämä tulos on tämmöinen, mutta työ jatkuu. Että mä oon tullut muuttamaan politiikkaa ja haluan nyt sitä muutosta viedä eteenpäin. Olo on siis kaksijakoinen. Näissä vaaleissa oli sekä hyviä että sitten vähän huonompia uutisia, mutta nöyrästi otetaan vastaan vaalitulos. Ylen vaaliasiantuntijan Sami Borin mukaan perussuomalaisten jatkojytky söi etenkin SDP:n suosiota. Vasemmisto on vaalien suurin häviäjä. Siellä on nyt kovasti miehiä ja kovasti oikeistoa. Elämmekö kovia aikoja? Siitäkö tämä johtuu?
en sanoisi, että siellä on kovin paljon enemmän miehiä ja kovin paljon enemmän oikeistolaisia. Tämä jako vasemmistoon ja oikeistoon itse asiassa on semmoinen asia, josta pitäisi nyt keskustella sen verran, että minne me sijoitetaan perussuomalaisten vihreiden kaltaiset puolueet. Pienemmistä puolueista vihreistä tuli vaalivoittaja 5 lisäpaikalla. Vasemmistoliitto menetti 2 paikkaa. RKP:n suosio säilyi ennallaan, kristillisdemokraatit hävisi 1 paikan. Jatketaan studiosta. Politiikan erikoistoimittaja Pekka Ervasti. Hallitustunnustelut alkavat siis jo tällä viikolla. Millaisia vaihtoehtoja Juha Sipilällä on? No, tästä kaudesta on viisastuttu, että nyt haetaan semmoista vähän kompaktimpia, ideologisesti yhteneisempää porukkaa. Ja silloin oikeastaan 2 päävaihtoehtoa. Se on punamulta tai porvaripohja, vähän vanhat nimet, mutta ne pätee edelleen. Yhteistä niille molemmille on se, että siellä on tietysti suurin puolue, pääministeripuolue, keskusta. Ja myös toiseksi suurin puolue perussuomalaiset. Me nyt halutaan mukaan hallitusvastuuseen ja ei Soinilla näytä mitään sitä vastaa olevan. Sen sijaan demarit ja kokoomus, niin eiköhän niiden yhteiset evät ole nyt syöty. No, katsotaan näitä vaihtoehtoja vaikka ensiksi punamulta. Miltä se näyttäisi? Niin, punamulta on tässä tosiaan ja siinä on siis SDP keskustan ja perussuomalaisten kanssa ihan riittävä eduskunta enemmistö ja tämä on myös keskustan kenttäväen suosikki kyselyjen mukaan punamulta. Mä luulen, että Sipilä katsoo, että jos demarit on hallituksessa, se voisi helpottaa esimerkiksi asioita työmarkkinoihin päin, pitäisi tehdä tämä yhteiskuntasopimus ja demarit kieltämättä saattaa olla oppositiossa vähän vaarallisempi kuin kokoomus. No, demareille tässä on vaaroja. Varmaan mietitään, että voiko lähteä 2 ei-sosialistisen puolueen puristukseen ja edessä on vaikeita päätöksiä, takana aivan hurja vaalitappio. Ja jos vielä vasemmistoliitto jää oppositioon, niin sitten on vasen kylkikin auki, että ei se helppo ratkaisu ole demareille. Entä sitten porvarihallitus? Niin, jos me saadaan tähän tämä porvarihallitus, siellä on siis demarien paikalla kokoomus ja enemmistö on vieläkin kovempi kuin tuolla edellisellä mallilla. Tässä Sipilä ja varmaan siinä edellisessäkin miettii, että kun perussuomalaiset on ensikertalainen populistinen puolue, niin voidaanko se päästää ikään kuin vaankielen asemaan. Ja Soinihan on puhunut, että ei mitään takiaispuolueita, se vahvistaisi perussuomalaisten asemaa. Mutta mä luulen, että Sipilä saattaa harkita RKP:tä ja kristillisiä tähän mukaan vähän ikään kuin lieventämään. Ja nehän on lojaaleja, ne on roikkunut tässäkin hallituksessa katkeraan loppuun asti. En tiedä, mikä malli näistä sitten päällimmäiseksi nousee. Niin, mitkä ovat omat veikkailusi, Sipilä haluaisi valmista kuukauden kuluessa, kumpi näistä vaihtoehdosta esimerkiksi? No joo, tässä on nyt psyykkausvaihe päällä. Rinnekin sanoi, että demarien pitää niin kuin terästää linjaansa ja mennä juurilleen. Se voi olla joko vihje tai uhkaus opposition menosta, mutta vapun jälkeen tiedetään enemmän ja kyllähän poliitikot keksii näistä kaikennäköisiä kombinaatioita. Niin, kiitoksia Pekka näistä arvioista. Useat nimekkäät kansanedustajat menettivät paikkansa eduskunnassa. Putoajia ovat muun muassa kokoomuksen Kimmo Sasi, keskustan Paula Lehtomäki ja SDP:n Jouni Backman. Keskustan Juha Mieto, SDP:n Pentti Arajärvi ja kokoomuksen euroedustajana tunnettu Eija-Riitta Korhola eivät menneet läpi. Samoin kävi kokoomuslaiselle sosiaali- ja terveysministeri Laura Rädylle. Ja katsotaanpa sitten tarkemmin, millainen uudesta eduskunnasta tulee. Anne-Pauliina Rytkönen. Uudessa eduskunnassa eniten paikkoja on keskustalla, kaikkiaan 49. Keskusta oli myös ainoa suurista puolueista, joka lisäsi paikkojaan. SDP oli 8 paikan vähenemisellä vaalien suurin häviäjä. Pienemmissä puolueissa eniten paikkoja lisäsi vihreät, joka sai 5 uutta edustajaa. Muut pienet puolueet joko menettivät paikkoja tai säilyttivät ne ennallaan. Näissä vaaleissa nuoret pärjäsivät hyvin. Alle 30-vuotiaita pääsi läpi 14. Ja yksi heistä on Ilmari Nurminen, joka onkin kaikkein nuorin edustaja. Ja tulevan eduskunnan edustajien keski-ikä on vaalien jälkeen 47 vuotta. Keski-ikää korottavat useat läpipäässeet konkaripoliitikot, heistä vanhimpana Pertti Salolainen.
Ja tämä kuva kertoo uuden eduskunnan arvoista. Jokainen näistä pisteistä vastaa yhtä kansanedustajaa. Sijoittuminen tälle nelinkentälle on tehty Ylen vaalikoneen vastausten perusteella. Ja kuten kokonaiskuvasta näkee, eduskunnan arvojen painopiste on hieman täällä oikealla puolella. Kaikkein konservatiivisimpia ovat perussuomalaiset, tämä sininen, ja keskusta on tässä keskemmällä. SDP on hieman liberaalimpi ja samoin kokoomus. Yksittäisen edustajan sijoittumisen tälle kartalle voi tarkastaa Ylen nettisivuilta. Kuten tuossa kuulimme, nuoret menestyivät vaaleissa hyvin ja uusi eduskunta onkin aiempaa nuorempi. Moni uusista kansanedustajista valittiin isolla äänimäärällä. Yhtä lukuun ottamatta kaikki nuoret ovat eduskunnan ensikertalaisia. Keskustan vaalivoittajien yksi hämmästyneimmistä oli 27-vuotias Katri Kulmuni. Torniolainen nousi lähes 10 000 äänellään Lapin vaalikuningattareksi. Minä uskon, että kannatusta on tullut ihan kaikenikäisiltä ihmisiltä, että nuoremmilta ja työikäisiltä, keski-ikäisiltä ja sitten vanhemmiltakin henkilöiltä. Että toki kaikkihan katsoo aina sinne tulevaisuuteen, että nöyräksi se vettää, että jos vanhemmatkin ihmiset on äänestänyt. Läpimenoaan sulatteli aamulla myös helsinkiläinen 27-vuotias Ozan Yanar. Kaikkiaan uuteen eduskuntaan nousi 14 alle 30 edustajaa. Heistä 6 on naisia ja 8 miehiä. Kokenut opiskelijapoliitikko uskoo, että sosiaalinen media on lisännyt nuorten kiinnostusta politiikkaan. Musta tuntuu, että viime aikoina nuoria ei ole otettu päätöksenteossa huomioon tarpeeksi. Tämä näkyy koulutusleikkauksista ja monesta muustakin politiikasta, joten nyt me ollaan siellä ja halutaan parantaa näitä asioita ja keskittyä niihin. Eduskunnan uusi kuopus on 24-vuotias Ilmari Nurminen Pirkanmaalta. Paikka tosin irtosi ihan muilla kuin nuorisoteemoilla. Olen nimenomaan pyrkinyt nostamaan kaikista heikompien osasten niin ikäihmisten kuin omaishoitajien, toimin omaishoitajien hallituksessa täällä Pirkanmaalla ja muuta, niin heidän ääntään. Ja uskon, että he ovat myös niin kuin nyt äänestäneet minua eduskuntaan. Nuorisojärjestöissä uskotaan, että nuorten ääni kuuluu seuraavan 4 vuoden aikana. Varmasti niin kuin nuortet ja nuorikin läheiset asiat nousee agendaan ja että päätökset on sukupolvien näkökulmasta oikeudenmukaisia. Puolueiden puheenjohtajat keräsivät odotetusti runsaasti ääniä. Vaalien äänikuningattaria puolestaan olivat Vasemmistoliiton Li Andersson ja kokoomuksen Jaana Pelkonen. Mutta myös monta pitkäaikaista kansanedustajaa joutuu luopumaan paikastaan. Vuodesta 1983 asti kokoomuksen kansanedustajana toiminut Kimmo Sasi tyhjensi tänään työhuonettaan. Yli 5000 ääntä eivät riittäneet paikkaan eduskunnassa. Mutta me oltiin 4 ehdokasta ja muutaman satanen niin haarukassa. Yeah. Että siinä pienet erot vaikutti, että se sattui 120 ääntä eroa. Vaalit jakoivat ehdokkaat voittajiin ja häviäjiin. Esimerkiksi eduskunnan ensimmäisen varapuhemiehen tehtävää hoitanut Pekka Ravi putosi. Myös sosiaalidemokraattisen eduskuntaryhmän puheenjohtajana toiminut Jouni Backman menetti paikkansa. Kyllä se pettymys on erityisesti puolueen valtakunnalliseen tulokseen, Kaakkois-Suomen tulokseen ja ihan savonlinnalaiseen tulokseen. Et siinä mielessä henkilökohtainen tulos on kuitenkin se viimeinen siellä harmituksen aiheena. Ääniharavien 4 kärjen muodostivat puolueiden puheenjohtajat Juha Sipilä, Timo Soini, Alexander Stubb ja Carl Haglund. 5. eniten ääniä keräsi viime vaalikaudella varsin vähän esillä ollut, mutta kampanjassa paljon jalkatyötä tehnyt Jaana Pelkonen. Aktiivista jalkatyötä. Useampia viikkoja aamusta iltaa on kierretty ja tavattu ihmisiä. Eli on niin kuin, aika lailla sanoisin, että meikäläisen kampanja oli semmoista jalkatyötä ja ihmisten kohtaamista. Ei niinkään tehty rahalla mainoskampanja, vaan puhuttiin ja kuunneltiin. Sasi hyvästeli eduskunnassa myös pitkäaikaisen kansanedustajatoverinsa Ben Zyskowiczin. Zyskowiczin työt jatkuvat, hän keräsi Pelkosen jälkeen 6. eniten ääniä. Vaalien 7. sija meni uutena kasvona eduskuntaan nousselle vasemmistonuorten puheenjohtajalle Li Anderssonille. Vähän ristiriitaiset fiilikset tietenkin, että on tosi onnellinen ja tyytyväinen omasta tuloksestani ja tässä on paljon niin kuin mun kannattajia myöskin paikan päällä, mutta sitten on pettynyt tietenkin puolueen tuloksen osalta. Pelkonen ei osannut odottaa liki 16 000 äänen jättipottia. Ääni kuningattaren on hyvä pohtia, millaiset tehtävät tulevassa eduskunnassa kiinnostaisivat.
Mä oon kiinnostunut puolustusasioista. Suomen turvallisuusympäristö on muuttunut aika paljonkin kuluneina kuukausina, eli puolustusvaliokunta ja ulkoasiainvaliokunta jopa kiinnostaa. Vaalien tuloksista ja niiden seurauksista puhutaan laajasti myös A-studiossa. Juontaja Jaakko Loikkanen on siellä jo valmiina. Kyllä, täällä pyritään tänään siirtymään tästä vaalituloksen sulattelusta vähän eteenpäin. Ennakoimme noita hallitusneuvotteluita. Vieraana ovat neljän suuren puolueen puoluesihteerit. Kuten äsken kuultiin, niin näyttää siltä, että samaan hallitukseen SDP ja kokoomus eivät mahdu, mutta näillä näkymin samaan TV-studioon ainakin toistaiseksi mahtuvat. Täällä on yksi paikka kokoomuksen Minna Arvelle vielä varattu. Odotetaan, josko Minna paikalle saapuu. A-studio siis kello 21. Ja me menemme vaaleista päivän uutissähkeisiin. Välimerellä on haaksirikkoutunut siirtolaisveneitä tänäänkin. Italian ja Maltan viranomaiset osallistuivat kahden siirtolaisveneen pelastamiseen Libyan edustalla. Roodoksella hukkui siirtolaisia, kun heitä kuljettanut vene ajautui karille. EU järjestää Välimeren siirtolaiskriisin takia ylimääräisen huippukokouksen torstaina. Valtionpäämiesten on määrä hyväksyä toimenpideohjelma, joka kaksinkertaistaisi pelastusoperaatiot Välimerellä. EU haluaa myös saada ihmiskaupan ja salakuljetuksen kuriin. Ulkoministeri Erkki Tuomioja sanoo, että Suomi aikoo tarjota kalustoa Välimeren pelastusoperaatioon. Tuomiojan mukaan siirtolaiskriisi on yhteiseurooppalainen ongelma. Päätökset Suomen toimista tehdään torstain EU-huippukokouksessa. Maltan pääministerin mukaan jopa 900 siirtolaista on voinut hukkua eilisessä laivaturmassa Libyan edustalla. Turmassa menehtyneitä tuotiin tänään Maltalle ja Italiaan. Kreikassa on keskeytetty oikeudenkäynti äärioikeistolaista Kultainen aamunkoitto -puoluetta vastaan. Kymmeniä puolueen jäseniä syytetään murhasta ja väkivaltaisista iskuista. Oikeus voi julistaa Kreikan kolmanneksi suosituimman puolueen laittomaksi rikollisjärjestöksi. Kreikan äärioikeistolaisen Kultaisen aamunkoittopuolueen tukijat ja vastustajat osoittivat aamulla mieltään Atenan päävankilan liepeillä. Tänään alkanut oikeudenkäynti puoluetta vastaan on keskeytetty ja jatkuu toukokuussa. Puolueen 69 jäsentä epäillään pahoinpitelyistä ja murhasta ja ryhmittymän johtoa rikollisjärjestön perustamisesta. Alueen asukas on pessimistinen oikeudenkäynnin tuloksellisuudesta. Avaintodistaja Kultaista aamunkoittoa vastaan on paljastanut puolueen sotilaallisen hierarkian ja uskoo oikeuden julistavan ryhmittymän laittomaksi. Η εγκληματική αυτή δράση ξεκινάει από τις αρχές της δεκαετίας του 90. Υπάρχουν πολλές ήδη δικαστικές αποφάσεις που καταδικάζουν στελέχη και μέλη της οργάνωσης. Αυτή τη φορά φτάνει στο εδόλιο του κατηγορουμένου και η ηγεσία αυτής της οργάνωσης. Oikeudenkäynnin hyödyksi katsotaan jo nyt se, että Kultaisen aamunkoiton väkivaltaiset iskujoukot ovat hävinneet katukuvasta. Kultainen aamunkoitto nousi parlamenttiin vihaäänillä vanhaa järjestelmää vastaan. Kreikan kolmanneksi suosituin puolue ammentaa kannatusta työttömien ja maan määräilyä vastustavien joukosta. Puolue on myös aggressiivisen maahanmuuttovastainen. Kallini Krisijävkin arte donos mazeps. Aftohona poiko. Varauksetonta kannatusta Kultainen aamunkoitto ei kuitenkaan nauti edes siirtolaisten asuttamassa Agios Panteleimonaksen lähiössä. Ja takaisin kotimaahan ja Helsinkiin. Pääkaupunkiin kaavailulle Guggenheim-taidemuseolle on etsitty vaihtoehtoisia ehdotuksia ja kansainvälinen raati esitteli niiden parhaimmistoa tänään. Taideprojekti keräsi yli 200 ehdotusta 40 maasta. Guggenheim-museohanke on nostanut helsinkiläisen parkkipaikan kansainvälisten taidepiirien valokeilaan. Guggenheim-kriitikoista sukeutunut The Next Helsinki-projekti on etsinyt vaihtoehtoisia ehdotuksia tontille vapaalla ideakilpailulla. Suddenly Helsinki became the living symbol
of the most egregious multinational art institution on the planet, and you became a city at risk and a city of great interest to lots of people. Totta kai tässä on tämmöinen tietty niin kuin polarisoitunut kulttuuri vastaan niin kuin leveällä kannalla seisova kulttuuri. Se keskustelu on mun mielestä ollut ja se on ihan kiinnostava, mutta niin tämä nyt tämä suurpääoman joku tämmöinen dominanssi oli musta, en tiedä onko päälle liimattua, mutta oli mulle vähän korostuneessa roolissa. Varsinaista voittajaa yli 200 ehdotuksesta ei valittu, vaan nyyjokilais-helsinkiläinen Raati nosti niistä esiin muutamia. Ehdotukset vaihtelevat taidelaivasta maisemoituun satamaan. What we were about, again, was not picking an artifact that we wanted to urge on the government and citizens of Helsinki, but talking about a process by which art became a very vital and lively part of public life in the widest sense. Raati kertoi vievänsä kilpailussa saatuja ehdotuksia näytille muun muassa Venetsian taide- ja arkkitehtuuribiennaaleen, jossa kansainvälinen keskustelu jatkuu. Suomessa projektia jatkaa taiteilijayhteisö Checkpoint Helsinki. Mitä me oikeasti tosi paljon toivotaan, että tämä menisi kohti konkretiaa. Että resursseja vielä meillä ei ole siihen, että me itse asiassa suoraan komissioidaan jotain, mutta sekään ei ole mahdotonta. Että se voi olla sitten vähän pidemmän tähtäimen projekti, että jos sieltä löytyy jotain sellaista, mitä voisi oikeasti komissioida ja tuottaa. Sitten säähän, Toni, viikko on alkanut varsin poutaisena ja lämpimänäkin. Jatkuuko samanlainen sää? No huomenna vielä ainakin osassa maata on melko aurinkoista ja lämmintä, mutta keskiviikko tuo sitten mukanaan näillä näkymin muutoksen. Katsotaan kartoilta. Tällä hetkellä Brittein saarten yllä vaikuttaa korkeapaine, ja tuon korkeapaineen myötä myös Pohjois-Euroopassa sää on pysytellyt pääosin poutaisena. Tänään Suomen yllä on mutkitellut säärintama, mutta siihen ei ole juurikaan sateita liittynyt. Ylimmillään lämpötila kohosi Etelä-Suomessa 13 asteen vaiheille. Pohjois-Suomessa lämpötila oli paikoin 5 asteen viileämmällä puolella. Aamupäivä oli lähes koko maassa poutainen, mutta iltapäivällä osassa Lappia on ollut liikkeellä jonkin verran vesi- tai räntäsateita. Yöllä sateet jäävät melko vähäisiksi. Paikoin lämpötila käväisee 0 tuntumassa tai hieman sen alapuolella, mikäli pilvipeite rakoilee. Aamu valkenee maan etelä- keskiosassa aurinkoisena. Pohjois-Suomessa pilvisyys on hieman runsaampaa ja lähes koko maassa on poutaa. Päivällä pilvisyys hieman lisääntyy maan etelä- ja keskiosassa. Aurinkoisinta on länsirannikolla ja länsilapissa. Aivan pohjoisessa voi tulla heikkoja sadekuuroja, mutta muilta osin on poutaa. Lämpötilat ovat lähellä tämän päivän lukemia. Keskiviikkona luoteesta alkaa virrata meille viileämpää ilmaa. Keskiviikko aamuyöllä Pohjois-Suomen yli liikkuu hajanainen sadealue itään. Runsaimmat sateet väistyvät Venäjälle iltapäivään kuluessa. Luoteistuuli on koko maassa melko puuskaista ja pilvisyys on edelleen hyvin vaihtelevaa. Aurinkoisinta on edelleen todennäköisesti Pohjanmaan rannikkoseudulla sekä osassa Lappia. Voi olla, että lämpötila ehtii kohota 15 asteen tuntumaan ennen kylmän säärintavan saapumista Etelä-Suomeen. Torstai on sitten näillä näkymin hyvin tuulinen päivä, jopa tuulisempi kuin keskiviikko. Matalapaineen osakeskus liikkuu Suomen yli nopeasti kohti itää. Etenkin maan etelä- ja keskiosassa on syytä varautua sateisiin. Pohjois-Pohjanmaalla sekä Kainuussa osa sateesta voi tulla torstai-aamuna jopa lumena. Ja etenkin Etelä- ja Länsi-Suomessa tuulenpuuskat voivat olla näillä näkymin torstaina varsin voimakkaita. Pohjois-Suomessa torstai on pilvisyydeltään vaihteleva päivä, mutta sateet jäävät näillä näkymin vähäisiksi. Ensi yönä tuuli voimistuu kovaksi lounaisilla merialueilla ja ruohikkopalojen vaara on suuri Ahvenanmaalla. Jääkiekossa on pelattu 4. finaaliottelu, vai onko se vielä kesken? Niin, viime minuuteilla mennään. Jälleen kerran Tampereella on nähty erittäin tasaista taistelua. Kärpillähän oli mahdollisuus siirtyä voiton päähän mestaruudesta. Katsotaan kohta tarkemmin, miten kävi. Ja eduskuntavaalien tilastoja, tunnelmia ja kuvia löydätte laajasti Ylen verkkosivuilta ja vaalituloksen ruotiminen ja tulevan hallituspohjan pohdinta jatkuvat A-studiossa heti urheiluruudun jälkeen. Keskustelemassa ovat 4 suurimman puolueen puoluesihteerit. Uutisista näkemiin.
Huomenna aamu-tv:ssä pureudutaan vaalitulokseen aiempaakin syvällisen. Jälkipörssikin arvioi vaalitulosta ja vieraksi saapuu stand-up-koomikko Jaakko Saariluoma. SM-liiga-finaalit.